Mä oon isälläni Juhani Tapanilla täällä Vermossa töissä. Meillä on 6 hevosen kilpatalli tässä Vermon radalla. Ja tällä hetkellä jo kilpailevia hevosia, on paljon nuorta kalustoa ja toivottavasti tämän vuoden puolella tullaan startille niiden kanssa. Ravitallin arki on yleensä menee aika saman kaavan mukaan, että me ottaa suunnilleen 6 aikaa aamulla ja päivää rytmittää se, että hevoset syö 3 kertaa päivässä ja niitä liikutellaan, siinä välissä talliin siivotaan. Ravihevonenhan on huippu-urheilija ja samalla tavalla kuin ihmisurheilijatkin, nämä tarvii säännöllistä lihashuoltoa, josta vastaa ammattimaiset koulutetut ihmiset. Hevosenhoitajan tehtävä on pitää hevosen jaloista hyvää huolta, esimerkiksi treenilenkkien jälkeen laittaa kylmiä jäitä jalkaan. Illalla sitten jäitten jälkeen linimenttiä ja lämpökääreet tarpeen mukaan.